Itärajan yhä suuremmaksi ongelmaksi on muodostumassa Karjalan salakuljetus rajan yli Suomeen. Vaikka kontrollia on raja-asemilla kiristetty, kulkeutuu Suomeen vuosittain tuhansia kiloja Karjalan maa-ainesta. Karjalan salakuljetus saa jatkuvasti uusia muotoja, eikä kekseliäisyyskään ole esteenä arvokasta maa-ainesta kätkettäessä. Tulliviranomaiset joutuvat kattavan seulonnan sijaan tyytymään pistotarkastuksiin, jotka syövät runsaasti kallisarvoista työvoimaa. Salakuljetuksen muodoissa ja määrissä on kuitenkin selviä eroja. No se on ihan muutamasta grammasta tonne 200 kiloa jopa. Tää on mennyt ihan selvästi nyt niin kuin ammattimaisemmaksi. Ensi alkuun tätä teki nämä Karjalan evakot ja väestö, joka ennen sotia asui siellä. Ja nyt se on mennyt ihan rikollisfirmojen käsiin tai liikojen. Niin hiekkakoiriahan meillä ei ole, mutta niitä kuitenkin parhaillaan koulutetaan. Ja hiekkasikoja. Kotiseuturakkauden pakottamat ikääntyneet salakuljettajat eivät usko Karjalan takaisin saamiseen poliittisin keinoin, vaan ottavat oikeuden omiin käsiinsä. Vanhukset siirtävät maata ammattisalakuljettajia vähäisempiä, mutta ajan mittaan silti huomattavia määriä. Paikallinen väestö ei voi ymmärtää, miksi heidän maillaan käydään röyhkeästi varkaissa. Ja just kun myös saatiin kaikki valmiiksi. Täällä on viety, metsät viedään kaikki. Tyhjää. Näillä resursseilla niin saadaan ainoastaan tuommoinen 10% salakuljettajista kiinni. No hiekkahan on helppo vielä löytää, mutta sitten savi, se on jo hyvin paljon vaikeampi. Siitähän pystyy muotoilemaan melkein mitä tahansa. Meillä on nyt suora yhteys Tallinnan kirjeenvaihtajaamme Eero Tähtiseen. Eero, miltä siellä Tallinnassa nyt näyttää? Hyvältä niin kuin ennenkin. Täällä ei Mirkku motkota. Ulos laivasta, taksi alle, tyttö päälle, pussi tyhjäksi. Markan känni, vaimolle, konvehti ja kivaa paperiin. Homma on siinä. Takaisin studioon. Takso. Eero Tähtinen, Tallinna. Ja sitten sää. Ja mä vai?